Hyvää huomenta! Specials Gamers täällä taas. Ja tällä kertaa pelataan Minecraftia. Ajattelin aloittaa tuossa Let's Playn, kun tämä sekava on koulussa. Ja mä olen menossa aamulla vähän pidempään. Joten kerkesin tehdä uuden mapin. Että löytää tällaisen mestan. Nämä crashit tässä on vähän mukavaa enää. Mä jaksun niitä laittaa silloin, mutta ei tuo nyt haittaa mitään. Joten tästä tulee joku 15 minuutin pätkä Minecraftia, että mä kerkeen laittaa Skyblockin ja tän tulemaan. Ja tosta tutorial dual videosta, niin mä laitoin siihen sen linkin siihen Skyblock dualiin, jos jotkut haluaa lataa sen, niin siitä vaan ja kokeilkaa tuota, jos toimii. Jos ei toimi teidän mielestä, niin resettäkää mappia siitä sitten. Mutta no joo, keskitytään tähän näin. Anteeksi tuo. Joo, tosiaan. Mekin kaikki tietää tästä Minecraftista nämä perusjutut, mutta ajattelin nyt huvikseni tehdä, kun ei ole muutakaan tekemistä tässä videon aiheeksi, niin pelaillaan vähän Minecraftia. Jos tykkäsit, niin peukkuu vaan ylös siihen mikäs tää nyt oli tää tutorial-video, niin mä teen lisää niitä. Mielestäni alkaa olla vähän hauskampi tehdä niitä kuin näitä. Mutta tää on niin aika suosittua, että juu, mutta nyt meillä olisi stäkki vähän yli raakaa puuta. Niin kuin jos tehtäis noista lankkuja. Näin. 16 ja 64. Taas toista säplinkin mukaan. Missäs täällä voisi olla hyvä mesta? Vaikka majoittautuu sukarkein. Jumalauta. Ai. Täällä olisi tollanen mesta. Oliko täällä jotain vuoria? Mä haluan tehdä vuorella se. Vuoret on mun mielestä eikä tällaiselle flättialueelle, se on mun mielestä parempi silloin. Mutta joo. Eipä tässä nyt oikein mitään muuta höistävää oo, kun etitään se mesta täältä. Ja sitten vaan pelataan. No tässä kyllä alkaa näyttää sulla jotain sellaista mestaa. Tuolla olisi. Onks toi hiili? On se hiili. Joo. Tehnyt aluksi tähän näin joku pikkuköpperä. Kyllä nyt kumminkin tulee oho. Nyt laitettiin sensitiivi vähän isommalle. Noin. Taas tuosta työkalut ja hakataan vähän kiveä. Niin saadaan vähän parempia työkaluja ja sit saadaan hienompi maja tehtyä tänne näin. Joo. Pitäis hankkia vähän enemmän muistia tähän tietokoneeseen, kun tää Frapsi vielä niinku joku 4 gigaa tai yli 10 gigaa tilaa per video, niin joutuu aina poistaa klipit sen jälkeen, kun on renderöinyt sen kokonaiseksi. On sillä aika perseestä, mutta ei ainakaan niitä klippejä jää tonne noin harhailemaan. Tästä nyt tulee joku pikkuköppärö meille tähän näin. Tästä saa sitten suurennettua ja hyvin tätä meidän punkkaa. Näin. Tää vähän tuonne päin ja sitten nostetaan yhden. Sitten otetaan asumaan. Joo.
Nyt se paskaksi meni sitten. Jumalauta. Kehtas vielä mennä paskaksi. Tuonne. Noin. Ja sit näin. Nyt saadaan vähän nopeammin tätäkin tehtyä. Joo, ja sekava tulee sitten iltapäivällä näihin videoihin mukaan, että siitä ei ole huolta, ettei se enää tule. Ja sitten tänne saattaa tulla yksi Janne, siis Mavaan. Jos olette olleet hänen servereillään, niin teen varmaan sen RPG-pluginista, jonka se on itse väsännyt, niin teen siitä varmaan esittelyvideon ja asennusvideon, joten että siitä ei tarvitse sen enempää kysellä kuin latauslinkkiä tai jotain vastaavaa. Mutta nyt tois tätä koppelea taas tuon verran. Sitten laitetaan tikuiksi nämä ja 2 aksea, 1 pikakse, laitetaan vielä 1 tollanen ja 1 tollanen ja sitten 1 tollanen. Tulee vähän ennen kuin yöt ja sit saa vähän voi sitten yöllä tehdä tuolla meidän kotipunkassa jotain muuta vastaavaa. Nää isot puut mä sit varmaan jossain vaiheessa poltan tänne kokonaan loppuun. Mä rupean menemmekin koko ajan niitten kanssa hermo. Kyllä mä niitäkin alan sitten jossain vaiheessa hallintamaan, jos sellaiselle päälle sattuu. Mutta nyt nämä pienet puut, että saadaan vähän puuta yöksi ja sitten voidaan lähteä vaikka mainaamaan tai jotain. Että rakennellaan taloa. Noin. Tuolla ei varmaan enää ollut mitään. Ja jos haluatte tämän Pantheral Packin, mikä mulla on, tai jos haluatte tehdä oman Texture Packin Pantheral Packissa, niin mä laitan linkin sinne, tai jos te haluatte tämän, mikä mulla on nyt käytössä, minkä minä tein sieltä kautta, niin kysykää, tai mä laitan ne tohon descriptioniin sitten. Siihen sitten laitan linkit, niin päästä tutkailemaan niitä. Tässä alkaa hyvin olettaa puuta, mutta no hakataan nyt vielä vähän ennen kuin se yö tulee. Jos alkaa vähän pilkottaa, niin voisi kyllä heittää ton normaalille. Näin. No voi helvetin perse. Noin. Täältä vähän vielä puuta. FPS tippuu 50. No. Nyt se on taas normaali. Eiköhän nyt tämän vähän aikaa riitä tämä puu ennen kuin tarvitaan lisää rakennusmateriaalia. Mutta no joo. Mä menisin tehdä siitä Adventure craftista sieltä ja Mavanin servulta, niin voisin tehdä pari esittelyvideoa ja sit voisin tehdä pelailuvideoitakin. Jos vaan kiinnostaa porukkaa. Mä kyllä veikkaan, että jos te ette osaa pelata Adventure-mappeja, niin teitä ei oikein kiinnosta. Kyllä mä luulen, että osa teistä, jotka katsoo näitä, niin osaa pelata niitä, mutta hyvin harva on pelannut näissä jutuissa. Pitää tehdä keskiaikaisia, käydä kauppaa tovereittensa kanssa, hyvä yhteistyö ja tällaista.
Siellä on melkein koko aikaista hommaa, että sit jos se on kaikki paikalla, niin sit on aika helvetin tylsä, mitä ei saa puuta tai mitä, jos sä oot mineri, niin sä et saa puuta hakattua. Sulle on kuin yksi työ, sä saat siitä rahaa. Sit se on kauppoja, josta kyllä voit ostaa, mutta siellä ei aina ole myynnissä. Nyt alkaa muuten tulee yö, hakkaa vielä pari puuta ennen kuin hakkaan tuon puun tuosta ja sitten kerran nuo saplingit tuolta ja sitten mennään. Ihan hyvin tulit puuta tästä resusta. Ja hakkasin vaan joku 3 minuuttia. Ainakin tulee nyt puuvarastoa vähäksi aikaa. Täällä kun pitää tortsit laittaa, ei kyllä näe paskaakaan. No niin, nyt näkee vähän paljon. Jos jotain hiiltä voisi ottaa, niin sitten nopeasti sitä tästä. Oli vaan yksi. Jippii. Auttoi muuten just. Laitetaan ovi. Näin. Sitten vähän stikää. Mä teen yhden koolista 4 tortsia. Noin. Laittaa uloskin 1. Mä katsoin, että tuossa on zombi, saatana. Ihan puuta tuli tosta noin. 64, 64, 4 ja 3. Ei tuossa paljon, mutta jonkun verran siitä tuli nyt. Siitä saataan stone. Tää swordi näyttää tollaselta. Mä en tiedä, pitää vaihtaa toikin. Taas nyt vähän puuta mukaan tuonne alas. Lähdetään kaivamaan. Vois lähteä vaikka jostain toosta. Laittaa heittää tonne noin. Näin. Hakkailla tästä tonne alaspäin, jos löytyis hiiltä, kun ei täällä nää helvetin pätkääkään. Rässä. Mä kyllä laitan puuta tulemaan, että saa sitä sarkkoa, että saa vähän. Laitan tuosta. Laitan noin pökkövessään. Rase tuohon ja tollanen ja sit tollanen. Yhdellä puulla saa 1,5 itemiä, laavalla saa 100 itemiä, tikkailla 1,5, stikeillä puoli ja sitten hiilellä 8. Ja niinku sarkkoolilla ja hiilellä. Riippuu sitten, että missä tilanteessa, ainakin mun mielestä. Saatana näitä Minecraftin ääniä. Perus. Mutta joo. Mitä toi? Toi on crashia sitten. Mä katsoin, jos se on saatana Cobblestone. No niin. Tuohon. Ja tasolla 51.
paljon. No, ja sitten jatketaan. Näin. Johonkin 13, 12 tasolla voitais mennä, niin täytyy varmasti timanttiakin sitten vähän hyvemmin kuin paremmin. Joo. Mitäs toi FPS nyt temppuilee taas? Heittelee ees sun taas. Mut no joo, mennään tonne ylös käymään hakea se Shark sieltä. Ja join tuossa kahvin loppu. 15 sarkkoa sieltä on vielä tulossa, mutta 60. Eikä sä riitä nyt aluksi. Kato, creeperi. Pitäisikö ottaa riskiä mukaan käyttöön? En mä kyllä ihan viittaa. Sitten se bossauttaa, että sitten on hauskaa. Sitten jumalauta. Ja sit huudetaan. Mut no joo, meikä lähtee takas tuonne. Tänä tortsia tähän matkalle. Näkeekö sit jossain vaiheessa? Joo. No mutta meikä kaivaa tän loppuun tuo 13-12 tasolle, niin se on sitten ensi kertaa. Joten moro!